No niin, morjesta kaikille, se on Väinö Mäkelä tässä näin, ja tänään me kommentoidaan Reikäpele-haasteen part 2, eli back 9, ja mulla on tässä näin etäyhteydellä Samppa, miten menee? Morjesta kaikille täältä, tällä kertaa saunasta. Sauna kommentaatiot, kovaa. Mut joo, tosiaan, jos et ole nähnyt tätä Reikäpele-haasteen part 1, niin meneppä katsomaan sen. Kakkosen pariin, koska nyt aletaan spoilaamaan tuloksia sieltä part ykkösestä. Elikkä tilanne on tällä hetkellä 7-2 meikäläiselle ja siirrytään kymppiväylälle, joka on 200 metriä alamäkeen. Tosi aukee heitto tähän alkuun ja sitten kääntyy lopussa tuonne vasemmalle väylä ja oikealla menee OB. Jees, Metsi pisteli sinne D1 aika mallikkaasti ja Väinö lähtee heittämään D Model OS tuommoista hysseflippiä. Tai hysse, tuommoista nostavaa hysse. Joo, kyllä se hysse flippi kyllä. Vuokun ei ollut täydellinen. Taisi olla, että Väinö voitti vetokisat, eli Veitsi heittää ensimmäisenä. Ja vähän pääsi karkaamaan, mä en tiedä mitä tossa niinku korkealle ylös. Ja seilas tonne varmaan kymppiin, vaikka ei tossa ole enää mitään jäljellä niinku tätä väylää. Niin, kyllä. Meikäläinen siitä laittaa PA-kolosta. Aika paljon lähemmäksi korja, että mä laitan aika kuva paine vielä äijälle tähän näin. Heti kiekko. Joo. Mutta ei näytä... Tää on EA4 toimii näköjään myös puttiputtina. Väinö siivoilee ja... Siirrytään seuraavalle väylälle. Väylä numero 11, 113 metriä par 3. Tämmönen... Itse asiassa aika haastava mun mielestä, koska sä et pysty... Sä voit toki yrittää heittää ton... oikealla olevan koivarykelmän lävitte, mutta oikeastaan paras pelihan olisi, että Fore, joka vaan lopussa feidaa. Niin, mutta niin, aika pitkä, tuo on joku satasessa ehkä vasta kääntyy toi. Mulla oli tos pieni ajatus heittää Fore, ja sit mä päädyin johonkin F2. Väinö heittää johonkin tonne oikealle pikku shankit, ja mä ajattelin, että mä pelaan vaan tosta niinku aukosta läpi, ja yritän puttaa sit sisään. Hyvän näköinen heitto lähtee. Ihan vähän se liikaa kääntää ylitte. No, mutta se on kuitenkin putilla, se on kuitenkin putilla. Ei tänny. Ja PA4 taas hommissa. Ai että. Oi. Äijä sieltä näyttää keskan. Ei, siinä oli kaksi sormea, ei näkynyt tietenkin. Joo. Äijä on mennyt tunteen sitä, että ottanut monta kiekkoa ja pois tässä kohtaa. Ehkä pikkasen. Ja siitä, no, runin annoin, mutta ei riitä. Siitä sitten. Ja tuuletukset. Noni. Ai että. Elikkä. Pääsen vihdoinkin ottaa pois ja nyt mä sain kaksi kiekkoa. Nyt lähtee toinen puttiputteri. Joo, kaksi kiekkoa ja otin muuta mun toisen puttiputteri ja sitten mun... En kauhean usein. Niin, ehkä joka väärä, mutta... Jep. Väylä 12, 87 metriä par 3, tämmönen hysse, mikä pitää kuitenkin puskea vasemmalle. Veitsi heitti PA1 pikkasen tiukkaa linjaa ja otti puihin aika nopeastikin. Ja Väinö lähtee korjailemaan PA3:lla vissiin. Joo, mulla on kaksi noita glovea päkeä. Tää oli sit se tavallaan ylivakaampi yksilö. Että se otit se alivakaamman multa pois muistaakseni. Ja se meni sinne ihan kohtalaisesti. 8 metrin taisi jäädä. Jep, ja Veitsi on siis pakko vähän niin yrittää tästä sisään. Ja flipperi ei ihan tällä kertaa pomppinut. Ei osunut sinne ala-aukkoon. Sitten mulla on tässä nyt mahdollisuus ottaa... Eikö se ole yksi kiekko kyllä, koska äsken meni? Joo, ei, no niin. Siitä meikäläinen saa nyt taas ottaa... Nyt saatiin taas yksi kiekko. Yhden kiekon veks. Yksi kiekko. Ja arvat enkin, koska joku on putannut aika hyvin tuolla 400 GPA nelosen, niin... Totta kai se otetaan pois. Voi, aikamoista. Kaikki hyvät on mennyt. Siellä näytettiin, että mitä puuttuu. Ihan turhia. Kyllä. Sitten 13 väylä. Ei oikeastaan hirveästi esittelyä aipaa. Tämmönen ihan tosi suora perus. 63 metrinen. Tosi vaikea väylä, kun näyttää, kun ei saa kori lähellekään edes. Ja tässä Väinö jopa mietti, että menikö auttiin. Mä ajattelin, että mä heitän vaan tuohon lähelle ihan rauhassa. Ja tämän, koska kuten muistatte, niin keli oli aika tuulinen. Niin... Kyllä. No, feidi yllätti. Joo, mutta voisin kyllä sanoa, että oli kyllä melkoiset pohjanoteraukset meiltä nyt kyllä tällä väylällä. Ihan forilla. No kieltämättä. Väinö yrittää sieltä saada jonkunnäköistä. Aika hyvä putin sai aikaiseksi. Ja mulla on tämmönen kymppi tosta välistä yritetään tuupata. Nyt on PA1, millä mennään
Vähän oikein tohitte, ja sitten se vähän meinaa sitä, jos korjat tästä sisään, niin stackiin, eli ei jaeta kiekko, tai siis ei pisteitä jaeta tällä väylällä. Ja joo, väylä tasan. Siirrytään seuraavalle. Tämä seuraava 87-metrinen hysse, korkea hysse. Väännetään tähdettää A2. Joo, muistaakseni edellä A2. Ja meitsi heittää sitä FX2. Mulla oli niitä muistaakseni muutama ainakin bagissä, niin ei loppunut. Äijä pelasi niinku varman päälle silleen, että no lähdetään pelaamaan reikäpeliä. No laita 5 FX2 bagiin. Niin ja 5. Kaikkea 5. Paitsi puttereet mä olisin voinut kyllä stäkkää vähän enemmän. Joo. Aika hyvät avaukset tässä. Mä olin ehkä jossain 7 ja Väinö on ehkä 6 ja jäi. Ei ylös ampunut. Vähän tonne ylös ehkä jopa. No, vähän oli vähän ylämummoa, mutta kyllä sinne onneksi jäi tällä kertaa. Sitten 15 väylä, 115 metriä taisi olla, par 3. Meikä lähtee, että 400 klovipea 3, koska tuossa lopussa pieni alamäki. Mutta vähän liikaa annoin se hysse, ei jaksanut flipata. Ja meitsille tuommoinen 400M3, Seppo Paju Signature kiekko. Ja tää oli muistaakseni aika hyvä. Tää on aika hieno väylä. Tää niinku varsinkin kesällä varmaan aika kivan näköinen. Joo, näyttää varmasti kun nurmikko viheriää ja sitten tämmönen paljon koivussa sitten lehtiä todennäköisesti tälläkin hetkellä jo. Ja mutta meikäläinen runaa täältä jostain 25. Ei ollut huonoin runi. Ei ollut huono. Meitsi taitaa olla aika lähellä. Joo, tää on ehkä joku 8. 8 tai 80 siinä välikköön. Ja siinä aika, on... monta, aika oi, monta oli tarjolla. Olisiko siinä ollut 3 jo? Joo, 3 kiekkoa. Tässä kohtaa. Oi, niin olikin. Joo. Meitsi olisi päässyt niinku yhden päähän. Joo, kyllä yhden päähän. Mutta joo, sitten seuraava väylä. 80 metriä vähän päälle ylämäkeä. Meikä shänkkää ihan totaalisesti. Niinku suorastaan pohjanoteraa suoritetta on noin. Meitsi sama kiekko kuin äsken. Ja jotenkin se... Se oli tosi lähellä hyvää. Siis siinä oli se pikakoivu, jonka jos olisi ohittanut, niin se oli ihan niinku isku etäisyydellä niin sanotusti. Se jäi siihen OB-rajalle, mutta ei ollut OB. Ja meitsi tästä tyylittelee hienon lähäri. Ja ai että. Ja nyt on kyllä niinku, siis tää on 80 metriä väylä ja mä oon 15 tai jossain siellä 12-15 kahden heiton jälkeen. Joo, ja sitten meikäläinen on tässä niinku ehkä, mitähän mulla olisi tässä, no ei 30 metriä, jotain tämmöstä, mä laitan ihan milliin ja tässä laitetaan paineet äijälle ihan huoletta. Jos sä tämän missaat, no tää olisi niinku häviä. Kyllä, jos sä tämän missaat, niin häviät koko käytännössä peli. No, mutta onneksi sen missaan. Itse mikä klutsi. Ihan sairas klutsi. No, pistettiin pienet hidastukset kyllä äijälle tähän. Ja tärinä. Tärinä. Kova tärinä. 5 kiekkoa sitäkin. Oli kyllä aika tärinä tossa, kun pääsi puttaamaan. Tää väylä 17. Tää on ehkä pikkasen liikaa puita tossa mummakuun. Ja sitten kuten OB-pelissä, niin joutuu luikertelemaan yksikin osuma, niin se on niin sanotusti kuolema. Väylä heittää... Mulla mä heitän 400 klovipea 3. Näyttää aika kivasti menevän väylää pisiin ja no se on aika lähellä sanotaan näin. Mutta joo, siis voin yhtyä tuohon Samppaan. Tässä niinku vähän muutama koivu on liikaa, sitten kun tosiaan OB on niin lähellä molemmilla puolella väylää, niin siinä niinku se on liian suuri pelote tässä näin sitten oikeesti yrittää. Ja metsi osu tuohon koivuun hyssessä, jos ei olisi osunut, mä olisin saanut varmaan skipit korille päin. Ja tää on nyt pakko laittaa, koska Väinö on oikeesti millissä. Ja taas mä vähän sekasin, koska siinä first se homma niin kuin... Siima, sen viipulta matto alta. Siinä kommentit väliin ja tällähän ei ole enää mitään merkitystä oikeastaan tällä putilla. Ei. Ja... Tosta noin voiton... ja... Menisikö tää? Se... Ei oo väliä. Ei oo kyllä väliä. No se meni just. Mutta joo, se oli niinku käytännössä siinä sinänsä niinku haasteen puolesta, mutta sit lasketellaan niin sanotusti vikaväylä ja sitten ja sit niin kivaa näitä kiekkoja on pois ottaa bagista, niin otetaan kaikki videolle sitten. Mut joo, siis tässä oli hauska tässä niinku mulle Sampan tässä sanoikin, että mietipä nyt väylää, katso tätä seuraavaa väylää. Katso tää väylä.
että mitä se pitää ottaa pois. En mä nähnyt tässä mitään muuta seuraava väylällä kuin vaan suora heiton. Mä ajattelin, että otan tosta noin suori kiekko, että jotain niinku noita M-sarjalaisia sitten, pari F-ää ja H3 ja ihan putteja. No se on ihan fine. Ok. Lähtee kaikki pois, mitä niinku paljon meidän reikäpelitilanne heittää seuraava väylällä. Reikäpelitilanne. Pitää laskea kohta. Lasketaan joo, katsotaan lopussa. Mutta tai siis tämä pelit niin meni Väinölle joku. Niin, ei se nyt sinänsä niin paljon merkitystä ollut, mutta niin. Olisi niin, tavallaan montaks väylää sä oot voittanut ja montaks me ollaan pelattu tasan, niin siinä suhteessa pystyy vielä ehkä parantaa jotain pientä, ainakin omaa tuntoa. Niin kyllä. No, mä lähden taas heittää 400 Glovipea kolmasta. Heitin kyllä niin millään, ihan liian hiljaa, kun oli joku, mitä tää oli, 80 metriä vähän päälle. No, mä saan yhden strokin lisää. Niin, oli tää varmaan 9. Ja meitsi oli silleen, että no, katsoppa tää väylää. Niin. Tuollahan toi reitti on. Tuollahan toi reitti. Mä olisin, aha, en mä sit tota nähnytkään. Tää on tää pikkuhanskasten ongelma, kun ei nähty tuolla sillä reittiä. For honor. Jep. Mä jossain kuitenkin jäi vähän vajaaksi, ettei sit tullu ihan täydellinen. Mulla on tässä ehkä joku 20. A2:lla. Oh, mikäs puttiputtere toimii tällä laadulla? FS2, mutta mun videolla se on todella hyvä puttiputtere. Se olisi ollut kyllä kova. Meitsi, tää on nyt For Glory, joku kymppi. Ja itseasiassa... Kuten näkyy... Täydellinen putteri toi FX2. Ja FX2. Siinä vika putti, tälle ei ole mitään merkitystä, mutta... Ja näin ikä meillä alkaa tässä loppuspiikit Sampon kanssa. Ja kommentari loppuu tähän näin. Kiitos Sampo, kun Jonnesi kommentoi. Elikkä reikäpeli. Me nähdään sitten seuraavan videon parissa. Metsät tällä kertaa toimi tälle etänä, mutta kiitokset katsojille. Mä en voi tuota yhden ison potin tuossa 17 väylällä. Se ratkaisi kyllä. Niin, se oikeastaan ratkaisi kaiken, kun se oli se monta viisi kiekkoa yhdellä väylällä. Jep. Jos mä olisin sen saanut, sit me oltais oltu... Sampo olisi voittanut jo automaattisesti siinä kohtaa. Elikkä hyvin tasainen kilpailu oli ja oli ihan mukava tehdä tämmönen haaste tällä kertaa. Jep. Ja kiva keli, kiva rata tää Kuhmoinen. Ehkä pikkasen noin viimeistä, mitä 4 väylää tuossa on, toi autti ehkä voisi olla vähän kauempaa. Mm. Muuten niin kuin ihan mahtava rata, käykää kokeilemassa. Ja FX2 muuten aika hittiputtere. Muistakaa se. Hei, kiitoksia kun katsoit videon. Toivottavasti tykkäsit tämmöstä reikäpelihaastevideosta, ei ole tämmöstä ennen tullut tehtyykään. Ja tykkää videosta, kommentoi, tilaa kanavaa, että tulee jatkossakin sitten ilmoitukset aina meikäläisen videoista. Ja niin kuin aina, me nähdään seuraavassa videossa. Moro!